Kyllä me ollaan varmaan kaikkein tyytyväisempiä nimenomaan siihen kokonaisuuteen. Ja sitten se on niin nätti. No hei, me ollaan Arto ja Leila. Ja asutaan Helsingissä Paloheinässä. Meille tehtiin kylpyhuone- ja saunaremontti ja siinä samassa sitten vaihdettiin vielä 6 kappaletta väliovia karmeineen päivineen. Meillä tosiaan tässä taloyhtiössä niin otettiin tarjouksia useammaltakin eri toimijalta ja sitten tämä saunatohtori vaikutti hyvin varteenotettavalta. Ja sitten kaiken lisäksi niin yhdessä perheessä oli jo tehty pikkuvessaremontti saunatohtorin tekemänä ja he olivat hyvin tyytyväisiä, niin sitten pyydettiin saunatohtori tänne. No ensimmäinen tapaaminen sujui ihan loistavasti. Saunatohtorin suunnittelija ja suunnittelijat itse asiassa niin tuli tähän ja me näytettiin, kun meillä oli tehty pikkuvessa myöskin aikaisemmin ja katsottiin, että minkä näköinen tämä meidän asunto on. Että me halutaan sen sorttinen siitä kylpyhuoneesta, että se sopii tähän kokonaisuuteen. Ja tänne sitten tuli suunnittelijan laatat ja kattopaneelit ja kaikki tähän pöydälle ja niistä katsottiin ja sitten me saatiin siitä havainnekuvat seuraavana päivänä ja ei niin kuin voi mennä oikeastaan helpommin. Joo, saunatohtorin yhteydenpito meihin oli tosi mukavaa, että sieltä jokainen ammattihenkilö vuorotellen soitti tai tekstaili meille niin, että se yhteydenpito oli vuorovaikutteinen heti alusta lähtien. Ei tarvinnut kysellä ja odotella ketään. No projektinahan tämä sujui kuin leikki. Kaikki sujui todella niin kuin luontevasti ja jouhevasti ja mitään odottamisia ja keskeytyksiä ja tämmöisiä ei ollut. Työmaa pysyi siistinä koko ajan. Tämä oli suojattu hyvin. Jokaisen päivän päätteeksi työntekijät imuroi pölyt pois ja hiekat, mitä oli tullut. Että tämä oli tosi siistiä. Me asuttiin tässä itse asiassa koko aika työmaan keskellä, mutta se ei meitä haitannut. No joo, siitä saunatohtorin sovellus eli tämmöinen talosofta ja sinne dokumentoitiin kaikki työvaiheet ja sinne tuli myöskin raportoinnit näistä vesieristysmittauksista muun muassa. Ja se on tosi käyttökelpoinen, koska meilläkin taloyhtiössä tarvitaan dokumentit myöskin taloyhtiön käyttöön, jolloin kaikki hyötyy siitä ja pystyy näkemään, että mitä täällä on tehty. Nyt ei tarvitse pelätä, että vesivahinko sattuu. Ja kaikki, mitä sinne on laitettu, niin on ihan ensiluokkaisia materiaaleja. Ja nyt on putket ja vesieristeet ja kaikki kunnossa. Ja sitten se, että miten kaunis siitä tuli ja miten niin viimeistellysti kaikki on tehty. Kaikki pienet luukut katossa on meidän asentaja laittanut niin, että siitä tuli sellainen kuin me haluttiin. Nimenomaan. Jos vertaa siihen entiseen, kun sauna oli niin kuin erillinen koppi paksuine väliseinineen, niin nyt kun siinä on se savun harmaa lasiseinä, niin se on paljon avarampi. Se sopii meille ja tämä on tehty meitä varten. Semmoinen tunne, että ihan niin kuin me oltaisiin saatu 4 lisää siihen saunakylpyhuonetilaan. Se on tilavampi. Me ei ikinä osattu kuvitella, että saunaremontti ja kylpyhuoneremontti voi olla hauskaa ja kestää niin vähän aikaa, että humpsis, se oli jo valmis. Kyllä, me voidaan aivan vilpittömästi suositella saunatohtorin palveluita. Ilman muuta. Kenelle hyvänsä.